Korpi Forest ja Tauko Torstai tässä, tervehdys. Sellaisilla ajatuksilla tänään kuin työpäivän pituus ja sen kuormitus, taikka palautuminen. Eli välttämättä se työpäivän pituus ei kerro sitä, että sä oot tehnyt liian paljon työtä. Eli se työpäivä voi olla myös pitkä sen takia, että se on huokonen. Eli siellä voi olla paljonkin sitä niin kuin palauttavaa toimintaa. Ja jos sun on mahdollista niin kuin vaikuttaa siihen, että miten sä suunnittelet sen sun työpäivän, niin mieti sitä, että voisiko siellä olla jotain pidempiä settejä sen työpäivän aikana, jotka niin kuin, auttaa sua saamaan niin kuin enemmän aikaiseksi siitä sun työpäivästä, työstä ja tekemään siitä laadukkaamman ja samalla niin kuin vaikuttamaan sun mielen hyvinvointiin. Niin tää kannattaa ottaa niin kuin suunnitteluun itselle ja mä hyödynnän tänään silleen, että mä käyn vähän sahailee puita. Tauko Torstai kiittää. Moikka!